Tervehys taas. Me olemme nyt Olostunturin päällä Muoniossa. Vaeltajan ristillä. Täällä Lapissa on ollut aina voimapaikkoja. Elikkä semmosia kohtia, missä luonnon salhaiset voimat aivan säteilevät. Ja missä ihminen uuvistuu. Tunturien huiput on justkin noita vasittuja voimapaikkoja. Mutta niin on monet muukki kohdat. Varsinkin semmoset suuret kivet ja kalliot, mitä tämän seuvun asukkaat on ennen kumartahneet. Mie esittelen nyt yhden aivan ihmeellisen paikan ja tarinan, joka ei jätä kylmäksi ketään. Sen tähden häävymä lähteä käväsemään tuossa Ruottin puolella. Tässä virtailee meidän rakas väylä, Muoniojoki. Väylä on Suomen ja Ruotsin rajajoki. Häävymä lähteä tuonne metsään ja siihen mä semmonen 5 kilometriä Muoniovaaran laitaa. Näin huhti-toukokuun vaihteessa meillä vielä sivakoita. No niin, tuolla se näkyy. Nyt pitää jo asettaa ajatukset. Tuota kiveä häätyy lähestyä hiljaisella mielellä. Tämä on ikiaikainen Muoniovaaran seitakivi. Tämä kuvio on tehty 1856. Sen teki englantilainen luonnontutkija John Wolley. Se oli täällä reilun 3 vuotta ja tunnettiin Lapissa nimellä Muoniovaaran munaherra. Tuon käärmeen nahassa on riimukirjoituksia. Wolleyn tarina on erikoislaatuinen. Kokipa se täällä rakhausjutunkin. Mä olen kirjoittanut tästä kivestä ja munaherrasta tositapahtumiin perustuvan kertomuksen. Siinä mie selitän, mitä nuot riimut tarkoittavat ja miten munaherralle sitten kävi. Pääset lukemaan kertomuksen minun tarinasivulta, kun rekisteröivyt ja kirjauvut sinne. Jos et sie jaksa lukea, voit sie sen kuunnellakin. Tarinasivulla on äänikertomus. Ja tietenkin tällä meidän hienolla murteella, meidän kielellä. Nyt minä näytän vielä yhdet vanhat hirret, jotka liittyvät tähän taphaukseen. Ne on tuossa vähän matkan päässä. Tuo oli ennen Länsi-Lapin napapaikka, Muoniovaaran kauppakartano. Siellä munaherrakin asui ja koki elämänsä seikkailuja. Tuossa talossa on synnytty, eletty ja kuoltu. Niin ja poltettu paljon viinaa. Nyt se on oravan poikasen koti. Tähän loppuun mie laitan vielä pienen näytteen seitakiven ja munaherran tarinasta. Muoniovaaran seitakivi ja munaherra. Muoniojoki elikkä väylä, niin kuin paikalliset asukkaat, jokea kunnioittavasti kuttuvat.
virtaa uomashan vuohlaana ja vaphaana. Sen veet kerääntyvät pohjoisilta tunturilta. Toisinaan joki leviää tasaiseksi ja rauhalliseksi, mutta välillä se pärskyy villinä eteenpäin, kuohuu voimalla ylitte suuristakin kivistä ja roiskauttelee vaahtopää pärskeitä korkealle ilmaan. Kun se matkaa pohjoisesta Lätäs-enon ja Könkämä-enon yhtymäkohdasta, kohen Torniojoki suuta ja perämerta, väylä kiertelee ja kaartelee ja kattelee ympärilleen. Muonion kohdalla se leviää ja tekee niin kuin aivan vasiten ja lempheyvellä Muoniojärven. Ja sillä lailla se tarjoaa kyläläisille soman kortteeripaikan järven rantatöyhräältä. Väylän vastarannalla Ruottin puolella heinästen jänkänlompahreitten takana nousee Muoniovaara, kuiva ja kivinen tieva. Sinnekin oltiin asetuttu asuhman. Siellä olit pikkuset Muotoslompolon ja Muonion alustan kylät. Väylän kohdalle on määrätty Suomen raja, mutta se ole koskaan pystynyt erottamaan seuvun asukkaita kovinkaan pahasti toisistaan, suomalaiseksi tai ruottalaiseksi. Molemmin puolin rajaa talsii samhan alkuperään ja sukujuureen kuuluvat ihmiset. Sammaa sukuan on kaikki ja praataavat meidän kieltä. Ruottinpuoleinen ranta on nimeltään Vasikkaniemi. Siellä on ihmiset pitäneet karjaa, ajahneet vasikat sinne kesäksi lihohman. Vasikkaniemeen heinäjänkillä on lukuisat Lapinpiiat kahlahneet, koltunhelmat jänkkäravassa ja huuelhet huolekhaana pruithaa, kooteshan karjaa kotia. Kun nousee Vasikkaniemestä Muoniovaaralle ja kulkee kumpuilevaa vaaranlaitaa, niin silmiin osuu puitten seasta jotakin erikoislaatusta. Siinä se istuu puolukanvarpusella kankhaalla synkeän olosenna. Suuri kivilohkare. Kököttää paikallaan, niin kuin se olisi siinä aina ollut. Ja on se vain ollutkin. Aikain alusta asti. Se oli jääkausi sen siihen vääntänyt. Mahottoman irtolohkahreen keskelle tasasta kangasta. Eikä se ollutkaan mikään vain murikka. Se oli todellinen seitakivi. Muoniovaaran pyhä seita. Loput tästä kertomuksesta sie kuulet minun tarinasivulla.